Itse kuva. Okei. No täällähän nyt oli tällainen kuva. Onko tämä valo päällä? On. Tämä valo. Joo, se on nyt toi valo, mikä siinä. Ota, hei, katsotaan. Katsoppa se enemmän. Kato, kun on niin pimeä. No niin. Aika hyvin toi näkyy kyllä tuolla valolla. Okei. Se ei oo mikään turha kapistus. No ei. Noniin. Mutta en mä nyt tiedä, näkyykö tuossa videossa juuri oikein mitään. Nyt sä voisit vähän lopettaa, että kävelet tuohon vesillä. Joo, kyllä mä sen näen. Pitääkö mun välillä laittaa vaikka poikki tällä? Pistä se pois. Mä laitan tauko. Niin, laita se taukoon. Hei, nyt se jatkaa. Noniin, siellä meni juna. No nyt on jännittävää. On. Mitäs täältä löytyy? Näin. Sitten tää oli tää zoomaus jostakin. Mistä se zoomaus oli? Oliko se tästä? Aha. Joo, siellä on tuollainen hieno. Wow. Okei. Nyt me mennään tästä näin. No hätä. No hätä. Täällä on, kattokaa nää sadevesikourukki laitettu. Hieno lyhty. Joo, niin on. Näetkö se? Joo, näin sitä mä kuvasinkin. Se on tosi hieno. Oh. On. Noniin. Sitten. Täältä. Tämä kimpaalivalo ei välttämättä ole oikein tehokas. Täällä. Tän vasta. Noniin. Köy. Tuoksut on sellaisia. Että. Joo. Sulla on hyvä, kaikista paras. Kokeilepahan ottaa se valo pois. Katsotaan, sen pärjää. Kyllä, tällä pärjää. No kyllähän tosta nyt näkee tosta videosta. Juu. Niin. Niinhän sitä näkee. Ja sitten se kun zoomaa tänne nuolle. Okei, siinä on tällaisia lintuja. Mitäs nyt jos mä laitan vähän alas? Kyllä tuonne näyttää. Siis se... Nyt on Okei. vähän liikaa. Liikaakin. Mun mielestä tossa on niinku aika hyvin. Niin. Joo, pidäpä Hannu pois se sun valvo, niin Nyt sitten kun joo. katsoo Okei. TV:llä tätä videoa, niin se Niin. on aivan hyvä. Täällä on kyypakkaus. Ja sitten on rippiä, onko siinä jotakin vuosilukua. No hyvänen aika. Onhan se aika uutta. Vuosi 24. Entäs kun sä katsot tuota metsästys ja kala? No mikäs se nyt on? Toukokuu 2001. Joo. Okei. Ollaan Noniin. Täällä Okei. on markka-eurokääntö. Okei. Markoista euroihin. 37 No markkaa, 6 euroa 20 senttiä. Noniin, just. Paistinpannu löytyy ja Niihin löytyy. tuolla alhaalla. Just. Kato sinappiakin löytyy. Sinappia. Ja paistinpannu ja leikkuulauta ja Ja joku harmasia. Sokerin palojakin. Sokeripaloja. Joo. Niin, täällä oli tällainen lintu. Oh. Juu, mut tuo on ihmeellistä, kun ei edes... No joo, siinä on vähän rumia kuin... Niin, tämä näin. Lars Pykker av Paakan. Ei tiedä mitä tarkoittaa. ja paakan on niinku sulkumerkeissä. Joo, joku tehnyt Tuolla. tuollaisen ruoan kuvan siihen. Katosta Tässä tuolla siellä. pikku reikä. Onko pikku reikä? Siinä on ollut niin kamina. Kamina. Just. Niin. Niin just.
ettei tää remahda kohta. Nyt pitää lähteä tästä. Tuolla hammasharja ja hammastahna ja kuppi tuolla ylä. Joo. Käy tuollaiset rumakuvat pois pyyhkiä pois. Eikä lähde. Mitä? Lähtikö? Kyllä lähti rumia kuvia täällä. Kuka piirtää rumia? Yi että. No joo. Kyllä nyt ollaan siveitä. No niin, totta näin. Joo. Niin. No siinä on puita. Siisteis ennen kaikkea. Siinä on puita. Lukiko siellä jossain niin? Ei vaan tuossa. Ai jaa. Kamera lämmittää. Niin. Mutta kamina on joku hävittänyt. Mitä tuolla? Saramat. Aha. Aha. Siellä on sarva. Kyllä, kyllä. Niin on. Se on tällainen paikka tämä. Niin. Kyllä täällä on varmaan vietetty iltaa. On ollut kivaa. Niin. Se on tällainen. Tämä juttu. Niin. Tää on nyt tämmönen ensimmäinen kuvauskokeilu tällä skimpaalilla ja tällä valolla. Että, Hyvin valaisi. niin, että valaiseeko tämä nyt sitten tarpeeksi. No nyt Hannu laittoi tuon oman. Eikö me vaan mitä täällä näkyy? Niin. Tää on mun mielestä tuolla niinku ainakin kännykässä kattoo, niin hyvin se valaisee. Niin päin. Joo. Et sehän on sitten kun menee tommoseen maastoon, että Niin. Niin Että- justihin. Aivan. Ei se epäriä muuten valolla. ei. Niinpä. No niin, eiköhän tämä nyt ole ihan tarpeeksi kuvattu. Ei tällä nyt paljon kauheasti kuvattavaa. Mutta ihan tarpeeksi, kunhan nyt kokeillaan. Niin, täällä pitää kuitenkin katsoa, mihinkä sä astut. Niin. Joo, eikä noita pikkujuttuja ei ruveta kuvaa. Niin. Kun tuota pimiä on. Tarkasti pitää kulkia. Näin. No niin, se on nyt sitten testattu tämä juttu. Testin. Joo, Hopsan keikkaa. Se on hyvä, kun mulla on nämä kunnon kengät täällä. No niin, nyt tämä voi niinku lopettaa. Eikö se lopeteta